Yhteen paluu. Äitini koki suuren muutoksen, maan kun näki kauneuden. Äitini taistoon kävi tähden sen, siitä ei kai ollut apua, kun hän päätti aivan kadota. Äitini Rosina sit tunnettiin, joukos rakkaiden, joihin luotettiin. Nyt osa ainoa hänest mos onkin, kova paino siin, mulle tyrkättiin. Miettiä voisin vaikka näitä, mielummin mietin nyt, mä häitä. Mietti kakkua vois, tai kukkia näitä. Tai miten me parhaat päällä tanssimme kohta täällä häitä. Voisin kaikkeen kurjaan juttua kai yksin aateissain, mutta tän päivän miettii aion lempeää vain. Okei, Sapphire. Mun pitää pukeutua nyt, joten älä kurki. Myöskään tulevaisuuteen. Selvä. Voi Steven, kumpa olisin sanonut jotain aiemmin Rosista ja Pinkistä. Mieti valheita vois, joita kerrottu on. He järkyttyivät. Mieti minkä vuoksi vieläkin, joskus on niin onneton. Kuinka tästä yli? Taikka toivoa vain. Toivoa? Kai sä toivoa osaat. Mitä muka? Et sinäkin iloinen itsesi olla nyt jo saat. Bismuth, aiot sä laittaa tuon häihin? Tää on mun hienoin puku. Loistava! Mieti kukkia vois, mieti kakkua ai. Mieti valoja suuria, joita ain vaan noa rakkailleen voi. Voisin kaikkeen kurjaan juttua kai yksin aateissain, mut tän päivän mieti aion lempeää vain. Olikohan ruusut huono valinta? Niistä voi tulla sanomista. Miettiä nyt myös kaikki Rosia vois. Sekä Pinkiä juttuinen, jotka nyt muistoja pelkkiä ois. Takasin jättä väliin, jättä kokonaan taa. Hetken miettiä nyt, vain meitä hieman kaisaa. No, tilalle tarvitaan jotain muuta. Ei hätää. Peridot on keräämässä lisää kukkia. Mä menen. Mutta tän päivän miettii aion lempeää. Peridot? Jos Lapis oli oikeassa, Diamondit tulee kuitenkin Clusterin perään. Meidän loppu on edessä! Mietti sotia vois, taistoi mitä vielä jaamme. Voimme miettiä niitä, joita ehkä vielä nähdä saamme. Mieti gemme, jotka särkyy saa ja nyt on syvällä uumenismaan. Tai sitten miten niitä sattua siellä nyt ollenkaan. Ei enää voi mitenkään milloinkaan mietti iloa vois. Taika kipua vain. Mietti miten nyt paistaa, taikka sadetta aina. Voisin kaikkein kurjaan juttua kai yksin aatteissain. Mut tän päivän mietti aion lempeää. Päivän mietti aion lempeää. Päivän mietti.